Valtiovarainministeriön kampanja työttömyyden vähentämiseksi palvelualalle luotujen pien- ja mikroyritysten avulla on otettu innostuneesti vastaan kansalaisten keskuudessa. Satoja uusia yrityksiä onkin jo perustettu. Yhtenä päivänä tämä idea yrityksestä vaan kypsyi mun päässäni. Tässä tuntee olevansa avuksi muille ihmisille. Nämä on muuten tatuoitu. Ei tahdi sormia. Meidän Veera, se on ekalla luokalla. Se oppii numerot näistä ulkoa ennen muita. Jos nyt jotain varjopuolia hakee, niin on se, että Toni Halme asuu toisessa kerroksessa. Ai.